No niin, toivottavasti ääni kuuluu teille päin ja kello alkaa tulee 10, joten voidaan aloitella seuraavaa webinaaria. Tervetuloa vaan kaikki kuulijat siellä. Jaha, päästään tänne. Eli huomenta vaan kaikille. Mun nimi on Kati Kätsäri ja toimin Civilpointilla palvelupäällikkönä vastuualueena tuki- ja koulutuspalvelut. Ja tänään tosiaan webinaariaiheena on koulutusten uudet toimintamallit, eli käydään lähinnä ohjelmistokouluttamisen näkökulmasta, mitä koulutusrintamalla tapahtuu, mitä siellä on tapahtunut ja mitä siellä tulee tapahtumaan tässä lähiaikoina. No, hiukan johdantoa, mihin toivottavasti annan teille vastauksia tässä webinaarin aikana. Käydään läpi vähän, että mistä ohjelmistokoulutuksessa ollaan lähdetty liikkeelle, mihin suuntaan siellä ollaan menossa, millaisia koulutusmuotoja ohjelmistokouluttamiseen on olemassa tai tulee olemaan. Ja sitten syvennytään hetkeksi vähän tähän ja verkossa tapahtuvaan oppimiseen ja miten siellä varmistetaan tämä oppiminen ja mitä riskejä ja mahdollisuuksia nämä ja verkko-oppimiset tarjoaa meille oppijoille. Jos teille tulee kysyttävää, voitte laittaa chattiviestiä sinne, käydään kysymyksiä läpi tämän webinaarin aikana tai viimeistään sitten siellä lopussa. Toivottavasti teillä on mukava asento ja ehkä mahdollisesti kuppi kuumaa siinä, niin on mukavampi kuunnella mitä täältä webinaarissa tulee. No mistä ollaan lähdetty ja mihin me ollaan menossa? Ja tosiaan ohjelmistokouluttamisesta kun puhutaan, niin perinteisestihän ollaan oltu täällä luokkaopetuksessa, lähiopetuksessa, eli siellä oppiminen tapahtuu samassa tilassa ja siellä opitaan samaan aikaan samaa asiaa. Sitten ollaan siirrytty tästä ehkä astetta tämmöiseen hybridiopettamiseen, eli siellä opettaja on yleensä läsnä tietyn joukon kanssa, on tässä lähitilanteessa, mutta osa oppijoista sitten voi olla yhteydessä etänä siinä samassa oppimistilanteessa. No siitä sitten seuraava askel on tämmöinen puhdasta etäopettamista, eli siellä silloin opettaja on tiettyyn aikaan tavoitettavissa, mutta oppijat on läsnä siinä oppimistilanteessa omissa konttoreissaan tai kodeissaan, niin kuin tällä hetkellä ehkä kaikki ollaan tai osittain ollaan. Eli silloin oppiminen tapahtuu siellä etänä jonkin etäyhteyden kautta. Ja sitten puhutaan verkko-opetuksesta, siihen ollaan vahvasti menossa tänä päivänä, eli silloin oppiminen tapahtuu itsenäisesti siellä jonkinnäköisessä verkko-oppimisympäristössä. Siellä voi olla osittain myös yhdistetty tämä etäopettaminen, mutta ensisijaisesti verkko-opetuksella tarkoitetaan itsenäisesti tapahtuvaa oppimista. Tässä lyhykäisyydessä se, että mistä me ollaan lähdetty tuolla ohjelmistojen kouluttamisessa ja oppimisessa ja mihin me ollaan tulevaisuudessa yhä vahvemmin menossa. Käydään hieman tarkemmin sit näitä erilaisia koulutusmuotoja, mitä niillä käytännössä tarkoitetaan. Eli lähdetään liikkeelle tosiaan siitä perinteisestä lähiopetuksesta, mitä me kaikki olemme varmasti jo peruskouluissa ja koulumaailmassa tottuneet. Sehän on puhtaasti ollut lähiopettamista, eli luokassa tapahtumaa oppimista. No, ohjelmistokoulutuksessa tämä tarkoittaa tietysti sitä, että on tietty aika ja tietty paikka, johon kokoonnutaan ja jossa se oppiminen tapahtuu. Ja tässähän tietenkin ongelmana on se, että
vaatii ihmisten liikkumisen tiettyyn paikkaan, se sitoo tiettyyn kellonaikaan ihmiset ja se sitoo tiettyyn oppimisasiaan sen tilanteen. No sitten siitä mennään tosiaan siihen hybridikoulutukseen, jossa sitten yhdistyy tämmöinen lähi- ja etäkoulutus. Eli siinä osittain tosiaan ollaan fyysisesti samassa tilassa, mutta sitten osa osallistujia voi olla etäyhteydellä siinä samassa tilanteessa. Tämä tarjoaa tietysti mahdollisuuden siihen, että ne, jotka on siellä lähiopetuksessa, niin ne henkilöt voi olla siitä lähikunnista tai lähiympäristöstä tulleita, mutta sitten se mahdollistaa maakunnissa oleville myös osallistumisen siihen samaan koulutukseen. Tämäkin edelleenkin sitoo meidät niin kuin aikaan ja osittain tiettyyn paikkaankin. Eli silloin se tapahtuu sillä hetkessä se oppiminen. No sitten on se etäkoulutus, joka on tosiaan sitten sitä puhtaasti sieltä online-koulutusta, niin kuin nämä webinaaritkin tälleen, että tapahtuu tiettyyn aikaan, mutta se tapahtuu täällä verkkoalustalla tai täällä verkossa jonkun ohjelman välityksellä. Teams, Zoom, GoToMeeting, mitä niitä onkaan. Mutta siinäkin sama juttu, se sitoo meidät tiettyyn aikaan olemaan läsnä. Syvennytään hetken päästä tähän etäkouluttamiseen ja sen mahdollisuuksiin ja haittoihin paremmin. Mutta sitten lisäksi siihen tulee se verkko-opetus, joka on sitten puhtaasti sitä itseopiskelua. Se tapahtuu jossain verkko-oppimisalustalla, mutta siellä itse ohjautuvasti opiskellaan. Eli jokainen henkilökohtaisesti itse määrittelee, mitä opiskelee ja milloin opiskelee. Puhutaan tästäkin hetken päästä lisää. Monimuoto-opiskelu, sillä tarkoitetaan sitten yhdistettynä tämä online- ja itseopiskelu. Eli siellä voidaan yhdistää sitä verkko-oppimista, eli voidaan itsenäisesti opiskella jotain oppimiskokonaisuutta siellä, mutta siihen voidaan liittää tämmöinen online-tilaisuus, eli etäkoulutusistunto, ja jossa voidaan syventää tai voidaan olla tämmöinen kyselytunti tai joku muu vastaava, joka on kytköksessä siihen, mitä siellä verkossa sillä hetkellä haluaa opiskella. Ja sitten viimeisenä on tämmöinen mikroopetus, joka tarkoittaa sellaisia lyhytkursseja, täsmäiskuja, mihin periaatteessa tämmöinen webinaarikin tyylinen asia liittyy. Sekin tapahtuu yleensä jossain verkko-oppimisalustalla, mutta voi olla myös tämmöinen online-tilaisuuskin. Mutta se on lyhyitä täsmäiskuja, opetellaan pieniä asioita, ei välttämättä tiettyyn aikaan, mutta tietyssä paikassa. Tällaisiin koulutusmuotoihin ollaan tänä päivänä menty ja ollaan menossa myös täällä ohjelmistokoulutuksessa. Nämä pätee myös mihin tahansa oppimiseen ja opiskeluun, nämä kaikki oppimismuodot. Mä haluaisinkin kysyä teiltä, millä tavalla nimenomaan te haluaisitte oppia ohjelmistoja tulevaisuudessa? Ja joudun tuosta nappaamaan tuon linkin teille ja mä laitan sen tuonne chattikeskusteluun ja toivoisin, että käytte vastaamassa tähän kysymykseen nyt tässä hetkessä. Mä annan teille muutaman minuutin aikaa vastata siihen ja käydään katsomassa, millä tavalla teillä olisi halua tulevaisuudessa oppia nimenomaan ohjelmistoja opiskellessa. Eli siellä on nyt linkki teille tuolla chattikeskustelussa. Käykää klikkaamassa sitä ja vastaamassa. Siellä on yksi kysymys siihen, että millä tavalla haluat oppia ohjelmistoja tulevaisuudessa.
Anteeksi, laitoin linkin vahingossa eri ryhmään. Zoomin käyttö on vielä harjoittelua itselläkin. Eli toivottavasti nyt näkyy siellä chatissa. Hienoa, nyt pitäisi näkyä. Käykää vastaamassa, ei ole pitkä kysymys, niin keskustellaan sen jälkeen hiukan siitä, mitä teidän näkemyksiä on, miten ohjelmistoja kannattaisi tai haluttaisiin oppia tulevaisuudessa. Hienoa, sinne tulee hyviä vastauksia. Voidaan nostaa tuohon toi. Näette tuloksia sieltä. 14 vastasi kysymykseen, kiitos vastauksista. Joo, saa vielä edelleen vastata toki siellä, mutta nähdään selvästi, että tämmöinen etä- ja verkko-opetus nousee siellä aika vahvasti esiin, eli korona tietysti varmasti auttaa tässä asiassa, että olemme siirtyneet vahvasti etäoppimiseen ja tämä verkko-opetus tulee tukemaan sitä meidän etäkoulutusta jatkossa. Eli se mahdollistaa just sinne verkossa ja etänä ja tämmöiseen mikrooppimiseen ja muuhun. Hienoa. Olette samoilla linjoilla meidän kanssa, eli mihin suuntaan ollaan menossa myös meilläkin täällä ohjelmistotoimittajan puolella. Pitää hypätä takaisin tähän toiseen, mutta lähdetään vähän käymään tätä etä- ja verkko-opintojen mahdollisuuksia. Eli ollaan selvitelty ja luettu ja tutkittu tätä asiaa ja kouluttauduttukin asian suhteen meillä. Eli etäkoulutuksessa sehän tosiaan on, että se ei sido paikkaa, mutta se sitoo kyllä sen hetkisen ajan. Eli sehän tapahtuu tiettyyn aikaan, mutta paikalla ei sinänsä ole väliä. Vaikka laiturilla kannon nokassa, niin voi osallistua siihen etäkoulutukseen. Sehän vaatii tietenkin tiettyjä asioita, mutta paikan suhteen se on aika avointa. Muokattavuudella tarkoitetaan tässä sitä, että etäkoulutustilaisuuteen voidaan yhdistää useita eri asioita, mitä siellä koulutetaan. Eli se ei ole pelkästään yhtä asiaa, vaan siellä voidaan ottaa useita asioita ja siellä voidaan vaihtaa kouluttajaa kesken koulutustilaisuuden esimerkiksi. Kun puhutaan ohjelmistokoulutuksesta, niin monesti voi olla tarvetta oppia useita eri asioita, mutta halutaan sitoa se aika, mutta ei sidota sitä sisältöä varsinaisesti. No edullistahan se tietysti on, koska etäkoulutustilaisuus mahdollistaa useamman oppijan osallistumisen siihen tilaisuuteen. Eli siellä voi olla useampia samaan aikaan ja siinä säästyy näistä matkakuluista, mitä yleensä sitten tämmöisessä lähiopetuksessa tulee. No verkkokoulutuksessa samoja etuja, ei sido aikaa. Ei sido paikkaa, mutta ei sido myöskään siihen aikaa. Ja se mahdollistaa niitä lyhyitä oppimiskertoja, eli siellä voidaan opiskella vain hetkittäin tiettyjä asioita. No siitä tietenkin seuraa sitä, että se on tehokasta, koska oppija voi itse määritellä, mitä hän sieltä milläkin hetkellä tarvitsee ja mitä tietoja hän sieltä haluaa milloinkin opiskella. Lähikoulutuksessahan se oppiminen on valmiiksi ennakkoon määritelty, mitä siellä käydään läpi ja monelle siellä voi tulla sitten tavallaan päällekkäisiäkin asioita, mutta verkkoalustoilla niin ihan oppija voi itse sen määritellä. No taloudellista myös tässä tapauksessakin se on, eli sinne voidaan ottaa isoja määriä samaan aikaan opiskelemaan samoja asioita tai eri asioita, mutta se on isompille massoille tarkoitettuja tämä verkko-oppimisalustat.
Mitattavuus ja raportointi. Verkkoalustoilla pystytään helposti saamaan sieltä erilaisia raportteja, missä saadaan ihan yksilötasolla tai jopa organisaatiotasolla olevia arvoja. Siellä nähdään, että kauan joku on ollut oppimassa siellä, mitä se on siellä katsonut ja mitä asioita hän on siellä milloinkin ollut oppimassa. Ja niistä saadaan erilaisia raportteja ulos, niin henkilötasolla kuin tosiaan organisaatiotasolla. No, verkkoalustat on muokattavissa. Sinne voidaan rakentaa käytännössä mitä vaan ja mistä vaan. Eli jos puhutaan ohjelmistokouluttamisesta, niin sinne voidaan rakentaa joko yksittäisen ohjelman oppimispolkuja tai sitten yksittäisiä asioita, mitä siellä voidaan opiskella. No, se tarjoaa käyttäjälle mahdollisuuden kerrata. Eli se ei ole se yksi ainut kerta, milloin sä sen tiedon saat, vaan sä voit mennä sinne uudestaan ja käydä hakemassa sen tiedon sieltä moneen kertaan. Ja sitten se huomioi meidät erilaiset oppijat. Eli jokainen meistä on vähän erilainen ja jokaisella meillä on vähän erilainen tyyli oppia. Puhutaan siitäkin hetken päästä vähän lisää. No, mitä haasteita nämä etä- ja verkko-opinnot sitten tarjoaa tai aiheuttaa? No, etäkoulutuksessa tekniikka on yleensä se, missä isoimmat ongelmat tulee. Sehän vaatii, että on se internetyhteys, joka voi sitten olla sillä kannon nokassa tai laiturin nokassa vähän heikompi kuin sitten vaikka jossain normaalissa toimistoympäristössä. Tekniikka myös se, että jos puhutaan ohjelmistokouluttamisessa, niin se, että että on samanlaiset ohjelmistot sekä kouluttajalla että niillä oppijoilla. Se on aika tärkeässä roolissa tässä etäkouluttamisessa. No, sitten puhutaan siitä osallistuttamisesta, eli miten saadaan ja tiedetään, että siellä kameran toisella puolella myös kuulija ja osallistuja oppii jotain. Siihen voi opettaja vaikuttaa hyvin paljon. Se voi kysellä asioita sieltä, eli se on hyvin, opettajalla on aika iso vastuu ja rooli siitä osallistuttamisesta, että siellä toisellakin puolella opitaan. Mutta siihenkin meiltä löytyy erilaisia kikkoja, miten sitä taataan. Mutta loppukädessä vastuu on aina omassa itsessään, eli jokainen meistä vastaa omasta toiminnastaan siellä etäkoulutustilanteessa. Jos hän on valmis laittamaan sähköpostit ja puhelimet kiinni ja keskittymään siihen koulutukseen, niin hän kyllä tulee saamaan sen saman tiedon kuin lähiopetuksessakin. No, verkkokoulutuksessa, niin siinä tietenkin haasteena voi olla tämmöinen perehtyminen siihen verkko-oppimisalustaan. Siinäkin tietysti vaikuttaa se, että mille alustalle joku koulutus on rakennettu ja ohjeistus siihen, että miten sitä siellä käytetään. Mutta totta kai vaatii jonkinnäköisen, ei välttämättä ohjelman, mutta jonkinnäköisen sivuston oppimisen, että miten sieltä löytää sen, mitä haluaa milloinkin opiskella. Ja itseohjautuvuus nousee myös tässä verkkokoulutuksen haasteena, eli kyllä jokainen meistä itse, joka siellä sillä hetkellä opiskelee, niin itse vastaa siitä, että kuinka syvällisesti hän sitä asiaa haluaa oppia ja kuinka kauan siellä jaksaa aina milloinkin opiskella. No, sitten mennään hetkeksi vielä tähän oppijoihin, eli verkko-opetushan niin kuin mahdollistaa meille erilaisille oppijoille sinne asioita, eli kun meitä on erilaisia oppijoita, on visuaalisia, auditiivisia ja kinesteettisiä oppijoita, niin verkko-oppimisalustan etuna on se, että se tarjoaa näille kaikille mahdollisuuden saada se oman näköinen oppimiskokonaisuus. Visuaalisille sinne voidaan tarjota niitä kuvia, videoita, voidaan laittaa värejä sinne, tehdä erilaisia kaavioita ja tehdä sinne semmoisia valmiita polkuja ja muuta. Auditiiviselle ihmiselle sinne voidaan lisätä luentoja, ääniä, laittaa taustamusiikkia ja niin edespäin. Eli siellä voidaan antaa tämmöistä äänimaailmaa myös verkko-oppimisalustoilla.
ja kinesteettisille ihmisille. Sitten sinne voidaan tehdä niitä testejä ja harjoituksia. Sinne voidaan laittaa muistiinpanoruutuja ja muita asioita. Sinne voidaan laittaa chatteja ja kaikkea tällaista. Eli verkko-oppimisalustassa ja verkko-oppimisessa etuna on tosiaan se, että se mahdollistaa meille erilaisille ihmisille tavan opiskella. No sitten mitä siellä verkko-oppimisalustan tulevaisuudessa, jos otetaan meillä ohjelmistotalon näkökulmasta, mitä me ollaan nyt ajateltu ja tulevaisuudessa teille tarjota on tosiaan se, että me tarjotaan teille niin kuin tämmöisiä yritys- tai jopa yksilökohtaisia tai tasoisia oppimisalustoja. Siellä yritystasolla voidaan räätälöidä yrityskohtaisesti esimerkiksi sisäisiä toimintatapoja, eli jos on tiettyjä sääntöjä, rutiineja, mitä jossain organisaatiossa tehdään, niin niitä voidaan rakentaa ja tarjota sinne verkko-oppimisalustalle. Sillä saavutetaan se heti tapahtuva oppiminen niille uusille työntekijöille erityisesti. Eli taloon tulee uusi työntekijä ja sille pitäisi opettaa sisäiset toimintatavat, miten jossain ohjelmistoympäristössä toimitaan. Ja se oppiminen päästään aloittamaan heti, eli ei tarvitse odottaa mitään tiettyjä aikoja, milloin sitä lähdetään opiskelemaan tai kasaamaan tiettyä oppimisjoukkoa, vaan verkko-oppimisalustalla niin sinne voidaan kirjautua milloin vaan ja kuka vaan. Ja ehkä mä teille heittäisin pallon tässä tulevaisuutta ajatellen, kun olemme rakentamassa tätä verkko-oppimisalustaa, niin me ehkä haluttaisiin teiltäkin toiveita siitä, että mitä teidän mielestä verkko-oppimisalustalta pitäisi löytyä. Eli mitä tarpeita te näkisitte, että teidän organisaatiossa tai teidän ympäristössä haluttaisiin että sieltä löytyisi. Mä annan kohta teille yhteystietoja tuohon, niin voitte kirjata niitä ylös ja mä toivoisin teiltä viestejä näistä asioista, että mitä verkko-oppimisalustassa teidän mielestä pitäisi juuri teille olla tarjolla. Ja tosiaan verkko-oppimisalustoissa tämä muokattavuus, eli se on asiakaskohtaisesti räätälöitävissä, jopa yksilötasolla räätälöitävissä se sisältö sinne alustalle. No tässä muutama esimerkki, minkälaisia verkko-oppimisalustoja on olemassa. Niitä on pilvin pimein, kun pistää Googleen e-learning hakusanan, niin tietää saavansa satoja vastauksia sieltä. Mutta ne voi olla ihan puhtaasti mobiilisovelluksia, mobiilissa, kännykällä, tabletilla tapahtuvia oppimisalustoja. Ne voi olla erillisiä ohjelmia, eli asennettavia ohjelmia, tai sitten yhä enemmissä määrin ne on selainpohjaisia oppimisalustoja. Ja niissä on sitten erilaisia, erinäköisiä ja erityylisiä olemassa. No sitten mitä tulevaisuudessa meillä tosiaan koulutuksen ja webinaarien osalta tarjolla, niin kannattaa seurata meidän CivilPointin ja BuildPointin koulutussivuja. Siellä näkee ajankohtaiset webinaarit ja tulevat yleiset koulutukset, mitkä tänä päivänä meillä on etäkoulutuksessa tarjolla. Ja sitten kuten tuossa edellisessä kalvossa kysyin, että kannattaa pohtia, mitä nimenomaan te haluaisitte verkko-oppimisalustalta, että me pystyisimme täällä CivilPointin ja BuildPointin puolella teille tarjoamaan, niin kannattaa laittaa viestejä ja vinkkejä tuonne training@civilpoint tai training@buildpointin osoitteeseen. Niin osaamme rakentaa teille mahdollisimman hyvän verkko-oppimisalusta. Se tullaan julkaisemaan ensi vuoden puolella sitä ollaan jo rakentamassa, mutta aina kaikki vinkit ja ideat on tervetulleita, niin saadaan siitä jo heti alkuun teidän näköinen ja teidän tarpeeseen oleva verkko-oppimisalusta. Tässä vaiheessa kiitän omasta puolesta ja
nyt, jos on herännyt kysymyksiä. Chatissa ei taida olla muuta kuin, että linkki ei näkynyt äsken, mutta jos nyt heräsi kysymyksiä, niin voi laittaa mikrofonia päälle ja kysästä tai laittaa tuonne chattiruutuun viestiä, jos teille tuli jotain ajatuksia, ideoita, kysymyksiä tästä koulutuksesta, ohjelmistokoulutuksesta, etäverkko, lähiopetuksesta, mistä ikinä vaan. Niin nyt on hyvä hetki kysyä. Totta kai myös jälkeenpäin niitä voi lähettää joko henkilökohtaisesti minulle tai sinne training-osoitteisiin. Sieltä tuleekin muutamia kysymyksiä, eli miten olette ajatelleet mahdollistaa interaktiivisuuden oppijien ja teidän kanssa? Tässä varmaan viitataan tähän etäoppimiseen ja ehkä verkko-oppimiseen. Etäoppimisessa se on hyvin opettajakohtaista, eli silloin pitää opettajan muistaa lähestyä niitä verkossa olevia ihmisiä, eli varmistaa heiltä, että he ovat pysyneet mukana siinä koulutuksessa, varmistaa ja kysyä, että onko siellä jotain teknisiä ongelmia, ottaa ehkä ruudunjakoja puolin ja toisin, eli tässä etäoppimisessa sillä opettajalla on vahva rooli siihen, että miten se varmistetaan, että siellä toisessa päässä kaikki toimii. Verkko-oppimisalustoissa tämä interaktiivisuus voidaan rakentaa sinne yrityskohtaisia vaikka keskustelupalstoja, missä voidaan keskustella siitä opeteltavasta kokonaisuudesta. Tai sinne voidaan laittaa tämmöisiä kyselytunteja, live-lähetyksiä meidän asiantuntijoiden kanssa. Eli verkko-oppimisalustoissa tämä interaktiivisuus on hyvinkin helposti toteutettavissa. Miten verkkokouluttamisesta tarkkailla oppimisen laatua? No laatu osittainhan se lähtee siitä jo mitä sinne tarjotaan, eli että ne on jo laadukkaita lähtökohtaisesti se, mitä sinne laitetaan sinne verkko-oppimisalustalle, mutta se, että miten yksilötasolla jonkun oppiminen varmistetaan, okei, voidaan tehdä testejä, no verkossa tapahtuvassa testissä kuka vaan voi tietenkin luntatakin, mutta kyllä se on valitettavasti tässä meidän aikuisten maailmassa niin hyvin pitkälti sitä aika itseohjautuvaa ja itse määriteltävää sitä, että oppii sen asian, mutta kyllähän se sitten näkyy siellä työmaalla siinä, että jos organisaatiossa on ostettu tämmöinen verkko-oppimisalusta ympäristö ja pyydetty, että uusi työntekijä siellä käy opiskelemassa ja huomataan, että 2 kuukauden opiskelun jälkeen hän ei edelleenkään osaa asioita, niin kyllähän silloin pitäisi hälytyskellot soida puolin ja toisin. Eli kyllähän se sitten sieltä edestä löytää, minkä taakseen jättää myös tässä tapauksessa. Eli jos ei on ollut laiska oppia siellä verkkoalustalla, niin kyllä se sitten siellä työmaailmassakin kostautuu. Olisi mielenkiintoista kuulla lisää vinkkejä siihen, miten opiskelijalla voi aktivoida etäkoulutuksessa. No joo, tietenkin, kuten tuossa mainitsinkin, niin se lähtee hyvin pitkälle siitä opettajasta, mutta aktivoinnilla voidaan luoda ryhmätyötiloja. Monet näistä tai etäoppimisalustoista tarjoaa tämmöisiä ryhmätiloja. Zoomissa voidaan jakautua ihmisiä, voidaan jakaa huoneisiin, ne voi tehdä siellä keskenään töitä, voidaan tehdä purkutilaisuuksia sen jälkeen niistä. Ohjelmistokoulutuksessa tietysti on astetta haasteellisempaa se aktivoiminen, mutta lähinnä se menee siihen, että opettaja varmistaa kyselemällä, että kaikki on ok, pyytää ehkä vaikka ruudunjakoja sieltä toisesta päästä, pidetään kamerat yllä, niin kuin itsekin olen pitänyt tänään kameran yllä, on huomattavasti miellyttävämpi opettaa ihmisiä, joilla on kamerat päällä, kun nähdään jo ilmeistä ja eleistä se, että onko siellä kaikki ok siellä toisessa päässä ja ollaanko siellä läsnä. Se on hyvin vahvasti opettajalähtöistä niin kuin tavallaan se oppiminen, mutta on se vastuu myös siellä toisessa päässäkin,
Eli ollaan valmiita sitoutumaan siihen oppimistilanteeseen juuri sillä hetkellä, kun se on menossa. Täydellistä vastausta siihen aktivointiin nyt ei sinänsä ole, mutta aina voidaan pitää pieniä pistokokeita ja pyytää kysymään sieltä vaikka, että no hei Sakari Tohmo, sanoppa sinä, mitä mieltä olet tästä asiasta ja katsoa, että ihmiset on hereillä siellä toisessa päässä. Ja myös se sisällön rakentaminen vaikuttaa siihen, että rakennetaan pieniä kokonaisuuksia, pidetään taukoja ja niin edespäin. Eli myös sekin vaikuttaa siihen aktivointiin ja oppimiseen siellä etäkouluttamisessa. Nämä on haasteellisia. Kaikki me ollaan varmasti vasta alkutaipaleella tämmöisessä etäoppimisessa ja verkko-oppimisessa. Eli tulee varmasti uusia käytäntöjä ja uusia tapoja tehdä asioita. Mutta hei, hienoa. Kiitoksia kysymyksistä. Puoli tuntia meni nopeasti. Oli kiva pitää teille tämmöinen koulutusten uudet toimintamalli-webinaari. Ja toivottavasti saitte jotain ajatuksia ja vinkkejä. Ja meille päin aina saa lähettää viestiä aiheesta. Oikein hyvää päivänjatkoa kaikille ja ollaan kuulolla. Kiitoksia.